niin kuin. Lasisikakke. B niin kuin. Burbank Animation Studios. C niin kuin. Siitä henkinenkin voi laittaa pois. D niin kuin. Vitun Discordi. E niin kuin. Eglen. Mikä? Egel. F niin kuin. Fani pelaa peliä. G niin kuin. Game over, en pelaa enää ikinä. O niin kuin. I niin kuin. J niin kuin. Joku vittu counteri tähän väliin olisi kova. Vittu! K niin kuin. Kameramies! L niin kuin. Liukumäki! M niin kuin. Magneetti Hirtto, vanha kunnon. N niin kuin. Neitsyt marjat. O niin kuin. Okei. P niin kuin. Iri toimii. U niin kuin. R niin kuin. Helvetin ruma transu. S niin kuin. 100% suomalaista. T niin kuin. Toukki! Mitä vittua? Pallo toukki! Mitä? Pallo toukki! Mitä? U niin kuin. V niin kuin. Vittu se oli pitkä muna. Kaksois V niin kuin. What the fuck? Ruotsalainen O niin kuin. Ai! Ä niin kuin. Älkää nyt itteenne teloko. Ö